Siellä lähtölippua odotellaan kohta heilattavaksi ja siellä on tosiaan numero 10 Vladimir Sumarov, 11 Aleksei Taritin, 22 Juuso Karttunen, 18 Ilja Liskova. Lähtö on lähellä. Pikkuja käy korjaileva varustelu siinä. Siellä ollaan sen näköisinä, että nyt ollaan jälleen valmiina lähtöön. Hieman yhden kilpailua on siellä pikkuisen oikein paittaa siinä. Eli se on lähtölavalle. Nyt on merkkilippu valmiina, kilpailijat on valmiina. Lippu nousee kohta ylös ja kun se heilahtaa alas, niin silloin on muka lähteä. Lippu ylhäällä ja näin lippu lähtee alas ja sieltä lähtee veloja taas. Ja nyt on tiukka kamppailu. 2 nopeita pääsee finaleihin. 2 hitainta voi lähteä pakkailemaan nopeita kasaan. Elikkä nyt ollaan todella tasarina sellaisia alkuulta. Katsella varmasti ensimmäisellä puolella. Kyllä Vladimir Sumarov on kyllä vakuuttavaa. Hän ottaa heti kaulan tuossa yli. Muut tulevat aika tiukkaan sillä rintarinnan. Siellä taitaa olla Juuso Karttunen kolmantena. Erittäin lähellä siinä Aleksei Taritsevin kyljestä. Mutta kyllä sieltä niin kuin odotettu tulee. Numerolla 10 Vladimir Sumarov tulee hyvin rauhallisesti. Erittäin kokenut neloja. Mä en tiedä tänne se puhtaa suoritusta on odotettu kauan niin paljon tässä näin. Ja nätisti tullaan, katsotaan tuota vauhtia. Siinä ei paljon stopparit pidättele. Hänellä on oma lukunsa siellä. Sitten se on numero 18. Ilja Liskova. Mutta Juuso Karttunen ohittaa, kun Ilja ottaa siellä pikkuisen käännöstä. Juuso Karttunen saa hienon ohituksen ja pistää sieltä kanssa kilpailemaan. Nyt anna mennä Juuso siellä. Ilman toisessa suorissa. 3 kilpailua kilpailemaan Juuso Karttunen Liperistä Joensuun kauhoista. Siinä on oikein hyvä paikka ottaa sitä paikka semifinaalia. Mitään pikkusen tuulestaan. Maalia yli. On siellä Vladimir Sumarov ja Juuso Karttunen ottavat tässä paikan. Numero 10 sekä 22 Juuso Karttunen ja numero 11 Aleksei Taritin 18 ja Liskova. Meille koettuu kohtalosti naurakappeen. Rehussa etsiin. Mennään kattoo tuota ravintolaa noin. Joo, niin. Niin se näet meistä. Henkilöt välittömästi